tässä tämä polkupyörätehtailija ja joululahja nyt on, ja kohta tulee sitten ohjeet, että tämä ainakin säilyisi varastamatta. No, kiitos. Onkos äiti jo päästänyt pahimmat höyryt pannustaa? Kyllä se vissiin, kun se katkas koiven tuossa, niin kyllä se nyt vähän rauhallisempi. Mun teki mieli Turusta polkea, että tällä tää on niin herkullisen näköinen, mutta sitten ajattelin, että siinä taitaa nuoruus huveta ja niin pantiin se kyytiin ja tuotiin. Tälle ei ole nyt kukaan ajanut. Mä toivotan hyviä kilometrejä. Kiitos. Joo. Kävisikö, että me esitettäisiin mun kaverin kanssa kiitokseksi sellainen karporätti? Takuulla käy, siitä vaan. Hei. Sunnuntaina karporaattorissa lahjoitetaan paljon ruusuja, rahaa ja lahjoja. Käsitellään toisten pulmia ja tuodaan paljon iloa. Karpamme riemuin lahjoittaa. Iloa, viihdettä ja joulutunnelmaa. Hei, joulukarpo! Jotta nyt Moona ystävällemme ei taas kävisi huonosti vedä.